mä en komissa jälleen tiedä. Sori, niin paljon ei korkkaa, että mä panen niin paljon niitä videoita, niitä korkkaa, että mä yritän. Ettei näitä takamaassa tyylykkä pikaisesti niin työstämistä. Otin siis videona. Teinkö mä tunnin reissussa?
Nice. Väga vabandust, kui ma ei viitsi tagasi, kui skipib. Väga vabandust. Aga tänasega on siis lõpp. Loodan, et sulle see video meeldis, siis pange like palun ja siis subscribe ja näeme järgmine kord. Tšau!